Cleverlive InfoTV-järjestelmällä on helppo tehdä hälytyksiä. Olen kohdassa esitykset ja tähän olen tehnyt hälytyksen. Kun haluan esittää hälytyksen näytöillä, painan näytöt, valitsen ryhmän, johon haluan laittaa hälytykset. Täältä vasemmasta palkista valitsen hälytykset ja kyseinen hälytys raahataan halutulle ryhmälle, jolloin sen ryhmän näytöille menee hälytys. Hälytys pysyy siinä, kunnes otan sen pois. Pois ottaminen on myös helppoa. Raahaan peruuta viestin samalle ryhmälle, niin hälytys lähtee pois.